Moi Ville! Kertoisitko mikä on La Rosée ja miksi sä päätit tuoda tämän brändin Suomeen? La Rosée on ranskalainen apteekki-dermokosmetiikkasarja. Tämä on erittäin luonnonmukainen. Eli paljon meidän tuotteista on 100% luonnollista alkuperää. Ja tämä luonnonmukaisuus ja se halu luonnonmukaiseen kosmetiikkaan on tosi paljon kasvanut tässä viime vuosina. Ihmisiä kiinnostaa, mitä nämä pakkaukset sisältää. Ja se ei ole pelkästään mitä nämä sisältää nämä tuotteet, vaan minkälainen tämä pakkauskin on. Ja La Rosée on vienyt tämän todella pitkälle. Eli heillä on tällaisia kasvonaamiostikkejä, jotka vaan tästä käytetään kasvoille. Tämä on erittäin riittosa, kasviperäisestä muovista olevia tuubeja. Sellaisia ei oikeastaan tee kukaan markkinoilla. Eli tämä on vienyt tosi pitkälle tämän, eikä siinä vielä kaikki meidän tuotteet on lähestulkoon vielä uudelleen täytettäviä. Eli löytyy paljon myöskin täyttöpakkauksia, eli tämä on ihan fantastinen sarja kyllä kaiken kaikkiaan. Luonnonmukaisuus, apteekkin turvallisuus, se on se juttu tässä sarjassa. Siitäs kuulitte, ottakaa La Roseen tuotteet testiin.